Aha, täältä tulee kaksi. Joo, mä yritän. Ei näy enää. Spike down A. Remaining. Marked one. Gun here. Another one. What is it called? Mitä? Next time, mind the heavy machine. Okay. Mitä kieltä toi puhuu? Japani. Ai se oli japani! Kuulosti vitu oudolta. Ei varmaan paikalle. That works. Osaatko se? Liiku johonkin suuntaan. Olet nyt myöhässä jo. Spike down A. Spike down A. Onko se vielä siinä? On. Joo. Enemy, bring them down. Reloading. One enemy remaining. Where are you? Marked one. Quick break. Here. I did. Again. Their fear is a trap and the trap is fresh. I can buy for you. What is that? Eh. A gift. Pääsit äsken tosi huonosti. Lain kaksi tappua. Tästä ei sulla ole paremmat aseet, mä olisin varmaan kuollut. I'll hunt down Sky. Aika huonoin. Find you. Enemy A. Reloading. Ala joku, mä planted. Aksi kau kerät kaukaa. Ei oo ketään siellä. Juokse vaan eteenpäin. Aaaa! Tuli se. Mä kuulin just se. One enemy remaining. Oi vittu, sä oot jonkun aseen. 134. No sä otti varmaan mun aseen. Oliko sulla Vandal? Ei. Mut niin. Niin niille eläimille kannattaa laittaa aidat. Joo. Koska ne eläimet, jos ne, kun ne menee vähän kaikkialle, mitä enemmän friendshipia niillä on. Niin kuin sitä leveliä. Ja sitten enemmän niin, ja sit ne saattaa niinku seuraa sitä heinää tai tällaista, niin saattaa jäädä jumiin. Jep, ja sit jos ne jää jumiin ja ne ei pääse takas kotiin, niin sitten menee tähän sikan friendshipiin. Jaa. One enemy remaining.
Spike, Spike down A. Spike spotted A. There they are. Was that their best? How embarrassing. Ääni ei hakee sitä asiaa. Vittu. Ne ostaa sen. Mä voin ostaa. Ei nosta, mä ostin opi. Aa. Ei se oo sen raha. Ei, no ei, ei joo. Ei. That works. Go, go, go! Hello, bird. Vois tiedä. OK. CB. No. Onks niillä flap smoke? Ei. Ei. Äsken ne läpi sieltä. Vittu. Voi vittu. Miks mä flikkasin päin vittuun? Mä en ymmärrä, miten te hävisitte kaikki siellä midissä. Miks sä seurasit siitä teleportissa, kun se oli jumissa ja teleportissa? No okei, okay, se oli jumissa ja pohjassa. No miksi se muuten jäi sinne teleporttiin? Säkin varmasti jäi sinne teleporttiin. Mä en oikeastaan opin ilman shieldia, koska niillä ei oo. Niillä on oppi. Go, go, go. No mä joudun ottaa tän, kun niillä on nyt oppi. Kai lintu tulee kohta. Nowhere to run! I've got your trail. Ai, mitä vittu liikeessä pää, ok. Oho, vittu muokin. Juoksi vaan ajanpa pää. Spike down A. Last player standing. Remember, bullets hurt. Mä haluisin ulttaa. No me ulttaa. Sä voit ulttaa ihan millä vaan. No kun mä hänkin... That's a good spot. No kun mä kuolen heti. No kun pitää muutenkin harjoitella sitä ultia. Sä pääst liikkuu samaan kuin sä ammut. Tärneä. Mä vittu huonoin heitto mitä tekee. Vittu, oh, koko ajan ampuu päähän. Aha. Spike planted. Asia pysyy paikoillaan, kun sä ammuit. Mä katson, mitä harjoitella silleen, että sä et pysy paikoillaan. Miks sä kurkkaat, sä oot tunnis? Ei, ei tarvi ihan. Miks sä kurkkaat, kun sä teet latausanimaatio? Mitä latausanimaatio? Sä lataat sitä sun sormea, kun sä ammuit sen loppuun sinne nurkkaan, kun siinä ei ollut ketään. Tai sinne, silloin, kun siinä ei ollut ketään, sä ammuit. Ja sit sä nyt lataa sitä sun ultia takaisin. Ja sit sä menit kurkkaat tonne Heavenista, sun ammuttiin Heavenista. Sä tykkäät niinku, silloin kun sun ei pidä liikkuu, sä liikut. Ja silloin, kun se on niinku, sun pitäis liikkuu, niin sä pysyt paikoillaan.
works. Niin. No en mä asu tuolla Neon Evultin muuten, jos me juoksemme. No joo, se on ihan ymmärtää, mutta se, että sä teet tällaiset niinku, silloin kun sä teet kaikkea muuta, niin silloin kun sun ei pitäisi tehdä mitään. Sä tykkäis mennä kurkkiin silloin kun sä oot niinku, et pysty puolustautuu. Esimerkiksi. Spike down B. One enemy remaining. Hei, miten toi ampuu vitu hyvin toi sovaa? Tappo taas kaks. Last player standing. Nowhere to run! Taaski, liikkeis päähän. Jep. Ai se, kun se tukselle. I know that I am by your side. Ja mä olin liikkeis vielä. Jep. Ah, se reissi on siellä. Jep. They are so dead. Loves his gun. Ja kummalkaa spikkiin. Aina päähän. Spike planted. Mitä vittua? Time to stock back up. Mun kyllä pitää tappaa säsken opilkossa ampuu ihan ohi. Mut se kyllä ampuu mua silti päähän. Täällä taas päähän. Se ties mä olin tossa. Who's next? Last Aha. player standing. Okay. Spike planted. Ja päähän. Yep. Inetka, don't get stabbed. Bad way to go. Tekis mieli melkein laittaa, et jes. Nää. Mitäs kauan meistä nää pulkaavaa pää? Eep. Meilläkin on joku sitten. Joo, no jäi sinne vielä.
toi Sage jäi ton. Okei, nyt Sage kuolee. Nyt Sage kuolee. Jos tappoi yhden, niin se kuolee varmasti. They're both low. Spike planted. No eikä ollu. One enemy remaining. Deal slow. Reloading. I've tried explosions. Taas yks semmoseen reissiin, sen toiseen. Last round in en mä ollut kun reissi. No point saving, buy it all. Aha, se olisi vittu, aiku tää viimeinen roundi. Voisko pitää ostaa oppista? Spike down A. Jumala, kun mä säikäin. Ei B-lle. Ei mekkä. One enemy remaining. Reissu, onko se on joru? Lähti liikkeelle just. Seconds left. Mä kuulin, kun se meni. Spike planted. Ei vittu, se meni. Konttikökki. Mä tiedän. Last player standing. Switching sides. I'm not tired. Are you? No kyllä niin helvetis noit flasheja. Jep. Niin ei vaan oo smokea. Ei kyllä meilläkään. Aha, kuka ei osta mitään? Ostaa, kaikkihan me kestää. Vaan sinä et osta tällä hetkellä. Mitä niin? Eihän kyllä oo mitään. Kaikilla on mennyt rahat, kato. Aha. Ei sun tarvi kuunnella mitä ne sanoo, koska se kattoo vasta rahatilanne. Niillä on täällä kaikilla nolla. Yhdellä on 100, sulla on 600. Siellä on joru, teleporta sinne. Minne sä näit? Miks sä tulit pois siit? Mä sä nyt kattoo tää.
lataa vaikka. Se on suojaa sitä. Ota Ghostin maasta vaikka. 30 seconds left. Hyvä. Siellä on spike. Me suojaa. Joo, kato vaikka sinne. Me ottaa spike, spike, plänttää. Okei, se ottaa. Oh my god, meni aika tiukoin, että saatte tämän plantin edes. No, toi oli ihan ok, mihin se jäi. Se oli vähän hidas reagoimaan, kun toi Skeio kuoli. Toinen mitä taas voi lähteä, että se olisi lähtenyt kiertämään tuota paikkaa, koska mitä joku tulee teidän takaa, niin kun tiedätkö sieltä sivulta. Mut sä et lähtenyt, koska sieltä sivulta, jos sä oot tarpeeksi nopea, mitä pystyt katsoa myöskin ton, mistä Joru tuli. Jorusia. Meitä oli kaksi. Me oltais voitu jäätä molemmat vaan siihen, että olis voinut lataa siinä. Jos nyt sä et enää tiedä, minne se reis meni. Asosti tän, okei. Okay. Meidän lähitaisteluasel ei kannata mennä näihin pitkän matkan taisteluihin. On pitkän matkan taistelu, missä sä olet. Siinä on kans maa, ylemmäs, hirve. Meni nyt sinne. No, saat sen hyvältä. Last player standing. One enemy remaining. Taas se guardiani. Kyllä joku line-upi. Mä osaat heittää näitä ihan mihin sä oot ihan... Mut sit se on ihan paska. Joo, se on varmaan opetellu vaan toi. Bring them down. Hey. Oi! Ai ei sen. Kato, kun meitä on kaksiin, varsinkin kun meitä on kaksiin. Sit kansi vaan jäädä se ja ottaa se taistelu. Kun sä meet pois, niin mitä sä oot mä teen? Mäkin meen pois, sehän tää on vaan 1v1. Me mennään molemmat koko ajan vaan samaan aikaan pois. En mä enää huomannut, että tulit samaan paikkaan, kun mä menin tänne, täällä ei ollut ketään muut, mä olin yksin täällä. Älä mene taas sillä. Okei, no nyt sulla on vähän parempi asia. In we go. There. Out of charges. Miks sä muutenkaan meet sinne, sille friendsille? Spike down A. Aha. Joo, se näkyy siellä aika pitkään. Joo, kyllä mä tiedän, kyllä mä sen näin. Mä olin menossa ampuu sitä, mutta mä osuin siihen. No charges left. Hyvä plantti. Hyvä valli, hyvä plantti. Aina pystyy hyppää toi yli ehkä. No charges left. Oh, se yrittää tulla se yli. Ei nähtäis yrittääkään. Ottaisko tää aseen toi toinen tyyppi? Haluais pitää stingeri ja light shieldit, ok. I'll find you.
Se on vaan B:llä. Spike down A. I have the spike. Spike dropped. Teleportis joku. I've got your trail. Joo. One less. I have the spike. Joo. On vielä kielosti varmaan silti hävitätä. Takaa tulee joku. Aha. Niin, ne pushaa meitä ihan sikaan tuolta. Kuulet ne kaikki abilitit, mitä siellä käytetään. Ihan sikaan abiliteet. Mun trappi meni. Et sun olisi pitänyt pushaa paljon nopeammin. Siitä asti kun Sky kuoli, niin sun pitäisi olla niinku tuo A, niinku tuo, sun pitäisi nähdä tuonne sideille. Mä olin Robert, niin no niin, sä oot ihan sika myöhään, sä oot ihan sika hidas. Mä luulin, että no joo, no, en mä tiedä. Niinku, mä tiedätte missä on vaan mun trappi. Mä tapoin Skyn. Reissi heittelee koko ajan kaikkea pommeja sun muut tuolta midistä. Tai no, mikä toi Inko onkaan? Shorty, Kabi, Short. Siinä tuli sikan flasheiks tunnei. Niin mä tiedettiin ihan kaikki missä kaikki oli. Who's next? Marked one. Target sighted B. Nightmare, take them. Enemy B. Marked one. Sleep. Eliminate. We found one. One enemy remaining. Ah, se on vaan. My power does not end. Ask for aid and you shall receive. Spike's here. Can someone get this? Need a drop. Slam it back. Can someone get this? Anyone feeling generous? Mä en tonne tonne. Kauas. Kulti. They are so dead. Laitetaan siis se reissi tulee tähän. Tai Joru. Tai edes se Sova. Varmaan tappaa mut. One enemy remaining. Last player standing. Spike down A. Whee! They will make mistakes. Okay. Okay. Take advantage. Älä osta asetta. Saat tän vandali. Saat sitä skinnä tuon vandali. Oh. Aika cool. Oh. Oh, tää oli hieno.
Nää. Ei, mutta kun laittoi ton sen, et viewa sitä. Ei. Joo. Spektrum on paljon hienompi. Ja sova on siellä. Mitä helvet, miksi te ammutte siellä saakeli? Mäkin kuolin tälle. Niin ihan tiedä. Turhaa te ammutte siellä, mitä helvet? En mä ammunut, mä en tiedä mitä noin. Vittu rasittavaa. Mulla enemmän tappoi kuin tol vitu sova, joka ampuu kaikkia päähän. Hyvää työtä. Siis kirjaimesti kaikkia päähän. Mä ymmärrän, miten se meni niin huonosti. Mä en tiedä sen... Voi se tappaa mut joka kerta. Cheatit ei toiminut enää. Aha. Ei sylhää. Last player standing. Miten se mukaan osui muhun? Vittu. Oli nopea. Nyt kyllä sillä on oppi. Sä tappaa mut joka kerta, kun sä oon nähnyt mut. Tää kerta siitä on apunut päähän. Nyt te menette kaikki sinne riviin oppaamaan. Okay. No niin mä tuun siihen. No siis kyllä säkin voit tulla tästä, kunhan et laita mitään seinää tai mitään. En mä laita. Nowhere to run! Shoot! Out of charges. Enemy B. Aha. Mitä vittua, kun mä katoin tota niin helvetin pitkää. Heti kun mä käännyin. Se ampui sitä jalkaa. No voisiko nää vaikka pussaa jonnekin? Ne sais ressin, tai ne sais plantin. Se mä ampui keijon läpi. No charges left. Miks tää menee tähän? It's all about sightlines. Sit tää vittu pelaa. Vittu tää vielä zoomaa. Okei, okay, toi oli ihan hyvä. 30 seconds left. Joko siel vasemmaa vieläkin? No charges left. Last player standing. One enemy remaining. Spike down B. Tää on yks kuti. Lippaas. 10 no nyt tää kuolee. No mene lataa nyt kun se lähti pois, kun sekin meni lataa. Ei vittu. Ota se toinen oppi. Oh my god. Match point. Please do not mistake my smile. I take this off. Ja nyt sillä on bulldog.
Need a drop. Can someone get this? Need a drop. Thank you. Where are they? Who's next? Where are you? Spike is down. Uh-huh. Spike down A. Kyllä se kattoo just sinne. No. Ei kun sinne haa. Vittu, mulle jäi yks. That's a good spot. Reloading. Reloading. Jää katso tänne. Jää, miten sä menet? Jää katso tonne! Ei kiinnosta, mulla on oppi! Meitä on 4 täällä nyt. Jää tää katsoa sen kulman vaikka. Jaa, one enemy remaining. Okei, tää haittaa. Ok. Mitä vittu? Tuo. Miten se ampuu sut se sova? No se ampuu tuolta Heavenistä. Mä luulen, että se oli tuo saakelin... Vittu, me ollaan paskoja. Mä ajan tää peli. No. Mä oon vittu mun huono peli. No en mä nyt tiedä. Ihan sika huono peli ainakin mulle. Niinku minne sä ois halunnut mennä? Kun sä menit plänttää, sä näit mikä siellä on se tilanne, niin mihin sä haluat mennä sieltä? No, en tiedä. No, minne sä ajattelit, että sä haluat mennä? Mä olisin mennyt etsiä